No niin, en mitään temppuja rupea tekemään, mutta niin monta kertaa kysytty, että miten teisin Alien Brain Hemorrhage, niin näytän nyt vaikka sitten millä tavalla se tehdään. Vähän kauemmasti toi näkyykin toi. Tipahta. Varmaan nyt pitäis näkyä. Ai. Eli tää on persikkalikööriä. Tämä on Baileysia. Tällä hetkellä se näyttää siis tältä. Toi Baileys pitää kaataa sillä tavalla, että se ei uppoa sinne pohjalle, vaan silleen, että se jää tuohon pinnalle ja voi käyttää myös lusikka-apuna, jos haluaa. Selkin kurakaa. Sinne se ihan ina se uppoo. Sitten, että saadaan tuo Baileys vielä uppoamaan, niin käytetään Red Grenadinia, joka on oikeastaan pelkkää sokeria ja väriainetta melkeinpä. Näin. Sen näköinen siitä sitten tulee. Ihan nimensä veronen. Alien Brain Hemorrhage.